Sieltä saadaan varmasti Pekka ihan niin ensikommentteja. Tuliko kylmä? Ei tullut. Ei tullut edes kylmä vai? Hyvät varusteet. Kyllä varusteet tuli hyvät. Kylmä ei. Aina tuli silloin hyvä hetki. Oli vähän henki. Silloin tuli moottori vielä vähän. Kuinka paljon tuli kilometrejä? 1639 kilometriä. Hei, aplodia! Mikä on suunnitelma tästä eteenpäin? Otetaan tätä lavalla nyt, jotta tulisi vähän kehumaan suoritustanne, mutta mikä suunnitelma, mitä seuraavaksi? Mikä on mielessä? Niin, kyllä sinä sitten on mielessä. Mongoliasta. Sauna on varmaan tervetullut. Joo. Tässä on Palkki Jukka, jolla matka jäi kesken, mutta ei ole mieltä pahempi sekin. Joo, Jukka Palkki, sulla jäi valitettavasti matka kesken, mikä oli syy? Kyllä, ihan perusasiat eli livat, eli tietoa. Paljon kerkisi tulee kilometriä? Vähän toisaalta. Vähän harmittaa ikään. Oikeasti olisi harmittanut enemmän, jos sieltä olisi ollut aina mua paikkaa. Vielä huomioon. Mikä saa tekemään tällaisia päiviä? Ihan sama se, mitä nuorille tai vastaan. Sitä ikinä tulee. Tää on kyllä aikakohteista ylpeistä jo moneen kertaan. Siinä on oikein sitten makkara kädessä. Mistä toi on? No, silloin Lahtissa laitettiin näin. Älä muista. Että ne on nyt varmaan kypsiä. Älä muista. Mä muistan, että se on täynnä Onko se koneen päällä ollut? Koneen päällä ollut lämmin vasta? Kyllä.